Toukokuu petelee viimeisiä ja kesä on edessä. Se tarkoittaa sitä, että myös tämä meidän ohjelmamme Raveista Vermossa jää kesätauolle. Viimeisessä kokoontumisessa on vieraana ravivalmentaja Kaisa Toivonen. Tervetuloa. Kiitos. Kaisan uusi Tanskan tuotti Blow My Whistle aloittaa tänään ensimmäisessä Toto 65 kohteessa. Siitä lisää tuonnempana, mutta kerro Kaisa ensin semmoinen yleiskatsaus, että mitä talliin kuuluu. Aivan hyvää. Tietysti se nyt on vähän miinuksena, että Aimsastosundi on vähän kesälomalla laitumella, palaa ensi viikolla taas treeni. Et siinä on ollut jotain vähän mystistä, ei oikein olla saatu kiinni, mikä siinä on, ehkä joku virus tai jotain muuta, mutta vedetty joka tapauksessa henkeä. Ja toivotaan nyt saadaan kumminkin se niin kuin lähiviikkoina sitten taas ihan niin kuin starttikuntoon. Tallin toinen tähti Rocketset nähdään sitten jo tällä viikolla tulessa. Joo, se aloittaa perjantaina Forssassa ja siitä on ihan hyvät odotukset. Tuntuu ihan hyvälle. Että kyllä tietysti oli vähän rankka se Ranskan reissu, että vähän terveyshuolia tuli sieltä, mutta niitä ollaan aika hyvin saatu hoidettua ja ihan hyville mielin lähdetään matkaan. Ja kuuma pelivihje varma Forssaan, vai? No ei kai se pysty sitten kilpailleita hevosia vielä ehkä voittamaan, mutta mä luulen, että se on joka tapauksessa hyvä. Se menee kengät jalassa, että se on sille pikku miinus. Ja yksi mielenkiintoinen hevonen tallissa tietysti vähän tämän Blow My Whistlein jälkeen Tanskassa tullut Tangovang. Mitä sille kuuluu? No siis oikein hyvää kyllä, että se on tosi kiva, hieno hevonen. Varmaan aloittaa Kouvolassa pitkällä matkalla, että sitä pikkasen hoidettiin. Se oli kyllä tosi terve, kun se tuli, mutta pikkasen sellaista pientä huoltoa ja tosi hyvillä mielin sen katullaan sitten. Mukavalta kuulostaa. Tänään ajetaan päälähtönä Derbyn Tammasuosikki, se on viides T65 kohde. Tinkee, onko El Fitzgeraldin heiniä niin kuin moni luulee? No kyllä se tietysti vähän ennakkoon näyttää siltä, mutta tämä on vähän tämmöinen joko tai lähtö, eli rohkeammat ottaa El Fitzgeraldin varmaksi, mutta itse kyllä jos peliä saisin tehdä, niin laittaisin tähän monta rastia. Tämä on mielenkiintoinen lähtö, hyviä ikäluokan huipputammoja mukana, vähän arvoitusta mukana, jonkun Nefertiti Frido ja Easy on the Eye kohdalta, että sillä lailla useampi rasti. Easy on the Eye oli tosi hyvä viime vuonna parhaimmillaan ollessaan, ja nyt sä olit bongannut, että tänään näyttää ilman kenkiä. Joo, näin katselin tuolta, että nyt mentäisiin sitten eri balanssilla. Lili Star, tosi kova lopetus viimeksi, vaikka lähtöpaikka oli yön musta, maistuu nyt hyvältä paikalta aika lailla, ja jos lähtökiinnitystä psyykkää, niin voisin kuvitella, että Ride lähtee auton takaa tosi lujaa liikkeelle, ja jos sitä piikkiselkkää haluaa pelata, niin sitten siinä voisi olla tarjolla näitä El Fitzgerald, Ride, Mayrose, Ride, tämmöisiä ehdotuksia sitten, jos haluaa kokeilla isoa kerrointa pienellä rahalla, mutta kaiken kaikkiaan herkullinen 4-vuotiaiden tammojen lähtö. Ja jos tosi kovaa mennään, niin miksei 12 Kati Eilkin voisi sitten ehtiä lopussa. Että, ja Golden Icon on myös semmoinen koko ajan nouseva kyky, että tässä on monta tosi mielenkiintoista. Paljon riippuu siitä, että miten nopeasti se El Fitzgerald sinne keulaan pääsee, vai pääseekö kenties ollenkaan. Eihän näistä koskaan tiedä, kun seiskaradalla ollaan. Mutta sitten se meidän kannalta mielenkiintoisin lähtö, eli tämä ykköskohde, Blow My Whistle. Minkälaisilla tiedoilla se sulle Tanskasta tuli? No siis mä kävin kokeilemaan sitä siellä Tanskassa paikan päällä, ja mä tykkäsin siitä heti, että se oli semmoinen positiivisella tavalla niin kuin tavallinen hevonen, että siinä ei ollut oikein mitään niin kuin moitittavaa. Siis että se oli semmoinen hyvin perushevonen, mutta niin kuin nimenomaan positiivisella tavalla. Ja onhan sillä hieno statistiikka ja että se on mennyt koko ajan hyviä aikoja ja mua ei ainakaan se rata, heidän kotiratansa pakuuttanut kauheasti, että jos on siellä mennyt 13, niin tämähän pitäisi olla sille aivan niin kuin, kun juoksisi sitten lentokentällä. Niin, juossut ikäluokka lähtöjä aika paljon. Oliko niin, että Tamma Derbyn kolmonen? Joo, ja tämä on juossut siellä myös sitä Bikinia vastaan, joka on ollut niin kuin oikein niiden hyvä hevonen. Ja tainnut mun mielestä voittaakin sen. Mutta koko ajan semmoinen siis tasaisen hyvä hevonen, koko ajan mennyt lujaa ja ehkä keulasta sisäradalta kumminkin paras, mutta mä luulen, että se voi ehkä vielä kehittyäkin aika paljon. Sillä on tosi vähän startteja vielä. Palataan tuohon taktiikkaan hetkisen kuluttua, mutta huomiota kiinnittää, että viimeisin startti on syyskuun puolesta välistä. Miksi näin pitkä tauko? No se oli mulla heti tietysti ensimmäinen, että onko tässä ollut jotain vikaa, mutta tämä tulee sellaiselta valmentajalta, Petteri Jensseniltä, joka on todella tarkka ja tosi hyvä valmentaja. Mutta ei ole vaan halunnut ajaa, kun ei ole ollut aivan niin kuin 100-prosenttisen tuntunen, mutta
sanoi silloin, että hän niin kuin olisi nyt aloittanut lähiviikkoina ja eikä mulla ole mitään syytä epäillä, etteikö näin olisi ollutkin. Että et ei ole ollut mitään erityistä vikaa, mutta että ei hänen mielestä ole ollut vaan ihan sellainen. Ja sekin on niin kuin tosi terve hevonen ja niin kuin jaloistaan ja sille, että sillä on kyllä niin kuin kaikki periaatteessa kunnossa, mutta se on balanssista, se on pikkasen silleen tarkkaa, että se on vähän kevyt ehkä edestä, se on varmaan paras takakengittä, mutta että vielä ne pidetään ainakin jalassa, että vähän just, että tämä on nyt vähän semmoinen, että haetaan vähän, että millä se saadaan parhaiten menee. Näkyykö tämmöinen varovaisuus myös taktiikassa? Joo, että eiköhän sitä ihan, tai siis automaattisesti pakitetaan ja tietysti jos pääsisi sisäradalle, mutta sille tosi nättiä. Nättiä juoksua, että nyt ei ole tavallaan sijoituksella ei ole oikeastaan mitään merkitystä. Tarkoittaako tämä nyt sitten automaattisesti sitä, että suosittelee hevosta peleihin? Joo, kyllä se niin kuin, että siis tietysti joskus voi käydä joku käsittämätön tuuri, että pääsee pudottaa johonkin hyvään paikkaan, mutta että lähtökohtaisesti sillä ajetaan passiivisesti. Ja en kiellä pärjäämästä, mutta se on sitten niin kuin varmaan tuurista kiinni se. Tinke. Aika pyöreä lähtö peliprosenttien valossa ja suosikki ykkönen Hukador. On silleen vähän arvoitus, että moni on sitä mieltä, että sen lähtönopeus ei riitä ykkösradalta keulojen pitämiseen. Ja moni on taas sitä mieltä, että riittää. Okei. Eli tämä on vähän hankala paikka. Joo, kyllä. Eli jos se keulat saa, niin tietysti se on tosi lähellä sitten. No, jos se ei saa, niin sitten on varmaan paljon avoimempaa. Viisi Juusfoto on tosi hyvä. Ja nyt tietysti Kaisankin hevonen. Kyllä se pakkorasti on. Se on kuitenkin niin hyvä hevonen luokaltaan. Että en usko mua. Jos nyt, ei vaan, että jos nyt kaikki joulut käy, niin sitten ilman muuta. Ja sitten 9 Sundsvik Mayday on sellainen, sillä on kans kumminkin 44 starttia 10 voittoa, eli tosi voitokas menijä ja parhaimmillaan on tosi kova hevonen. Ja ilmeisesti menee nyt taas ilman kenkiä, mitä viimeksi Tampereella. Ja se kyllä on yksi mahdollinen tässä. Paluu pikkutauolta siellä Tampereella oli lupaava ja ei siinä mitään. Mutta sitten jos mietitään sitä keulapaikan kohtaloa, niin nopeita avaajia eturivissä ainakin 2 Hamis Fame Racer ja 5 Suusfoto Blow My Whistlein taktiikasta jo kuultiin, että se ei siinä piikkitaistossa ole, mutta Hamis Fame Racer ehkä tässä lähinnä on torjuttava, kun Suusfotolla on ajettu aika maltillisesti viime aikoina. Kyllä, se on totta. Tämä on vaikeasti käsiteltävä, miten tässä mennään taktisesti tässä lähdössä ja siksi tämä on vähän hankala lähtö. Ja Jukadorillahan tähdätään Osloon pitkälle matkalle. Mun mielestä Olli sanoi jossain, että tämä ei ole siitäkään syystä ehkä ihan niin kuin tärkein lähtö, että varmaan kumminkin ei ihan verenmakuisuussa ajeta. Tämäkin vielä. Eli kyllä tässä sitten varmaan rastit on tässä avauskohteessa tarpeen. Kakkoskohteessa mulle maistuu kovasti numero 3 TT Avot. Sillä on 2 starttia tauon jälkeen. Viimeksi Kiri keskeytyi vähän loppukurvissa, kun 3. radalla laukkasi hevonen eteen ja kärki nelikko, joka lopetti 21.5 puolikkaa pääskarkuun. Se startti voidaan unohtaa. Mun mielestä ihan puhtaat paperit, mutta kai se sulla oli tästä hevosta vähän sisäpiiritietoakin. No joo, siellä ylämaan ketuilta kuului sellaista kyllä, että hevonen on hyvässä kunnossa ja ovat olleet ihan tyytyväisiä siihen koko ajan. Ja heidän tallistani monesti kyllä parantaakin starttien myötä, että tätä on treenattu tosi paljon talvella ja saanut paljon liikettä. Mutta se, että menee kengät jalassa, mikä on tälle ainakin osan taustajoukkojen mielestä miinusta, että siellä on ollut perheen keskenyt vähän erimielisyyttä tästä, että pidetäänkö kengät jalassa vai ei, mutta menee kuulemma kengät jalassa. Mutta mun mielestä jos joku se pääsee keulaan tuosta, niin eihän siitä voi kukaan ohi tulla, jos se semmoinen on, mitä kuvitellaan. Ja olihan se viime kaudella todella vakuuttava. Mulle jäi vähän noista viime startista, tai nimenomaan tästä viime startista sellainen fiilis, että se on taas alkaa olla voitto kunnossa. Kovia vastustajia, 5 Victor Kärppä, mutta voltin 5-radalla. 6 Sheikki ehkä näille lentokeleille, pikkusen tasavauhtinen. Miten Tinke sä näet lähdön? Joo, no Sheikki tietysti on juossut nyt 2 kertaa näitä Suomen kuppilähtöjä ja ollut tosi hyvä niissä 14-finaalissakin. Että nyt vastus on toista luokkaa. Niin, kyllä ilman muuta se myös peliin mukaan. Ja mitä sitten kymppi tulinko? Kokemään startissa mulla ei ole oikein mitään kuvaa, miksi oli vasta 7. siellä, mutta täällä kuitenkin sitten Finlandia päivänä 4. kovassa lähdössä. Että kokemalla se on mennyt kengät jalassa ja niin, aikaisemmat se voi tehdä sen kengittää. Kyllä. Joo, ei mitenkään häikäisevästi tullut sieltä
takajoukoista loppua, mutta tietysti se oli semmoinen iso lähtö ja siinä oli vähän vaikea varmaan sieltä takaa tullakin, kuitenkin täydet 15-16 hevosta siinä silloin oli kierrettävänä. Kyllä, helpottaa kovasti pelaamista, jos ottaa tässä, niin kuin me Kaisan kanssa suunnitellaan, TT-avotin varmaksi, mutta jokainen tekee ratkaisut tykönään ja muitakin vaihtoehtoja totta kai on. Pölläsiin kannattaa luottaa. Kolmas kohde näyttäisi vähän kaksin kamppailulta, ainakin prosenttien valossa. Kolmonen Heavy Beat, 11 So Montjoy. Mites Kaisa sä tähän suhtaudut? No tuosta Ollin hevosesta, So Montjoysta, niin se teki muhun kyllä hyvän vaikutuksen silloin täällä viimeksi. Että jotenkin tosi hienon näköinen hevonen, tai semmoinen, sen näköinen, että siitä vielä kyllä kuullaan. Että se oli, siinä oli tosi paljon hyvää ja meni kovan tuloksen. Joo, jos neljäs sija tuntuu jotenkin latteelta, niin täytyy muistaa, että mitä hevosia oli vastassa. Silloin ajettiin avointa seppeleajoa ja aika kertoo kyllä enemmän kuin sijoitus siitä esityksestä. Mutta kyllähän tämä Heavy Beatkin on näihin kahteen kauden starttiin se hyvä ollut. On todella hyvä, mutta tietysti varmoja pitää jostain löytyä, niin kyllä tämä Koivusen tallin kolmevuotias, siellä nyt kolmevuotiaat on tosi hyvässä kunnossa muutenkin, niin siinä voisi olla kyllä ihan hyvä varma. Ja kiva varma siinä mielessä, että on kuitenkin aika selkeästikin vähemmän pelattu kuin tämä Heavy Beat, että aamuprosentit 46 Heavy Beat, 34 So Montjoy, niin siinä on varaa vielä vähän noustakin. Ja sitten jos ottaa siihen sen riski ja se onnistuu, niin sitten saa aika hyvän edun muihin pelaajiin nähden. Mutta se täytyy muistaa, että Koivusen hevosilla ei yleensä nuorilla ajeta mitenkään niin kuin hulluna, että voivat tehdä myös semmoisen ratkaisun, että katsotaan mihin niin kuin nätillä juoksulla sitten lisää. Hyvä pointti, ja se täytyy myös muistaa, että kyllähän Vermo on sellainen rata, että kyllä täällä on tosi, tosi hankala näillä kesäkeleillä takaa kiertää, jos ei muullakin, mutta erityisesti se korostuu näillä kesäkeleillä, että tuonne loppukurviin, kun joutuu kolmannelle, neljännelle rannalle, niin sinne kyllä monesti huippuvauhditkin hyytyy. Kyllä. Sitten noista Suomen hevosia. Täällä suosikit 4 Sokru, joka puolustaa viikon takasta voittoaan, 6 Willy Cooper ja 5 Siporin Santtu. Valitseeko Kaisa jonkun näistä vai jonkun ihan muun hevosen? No Sokruhan voitokas meni ja sillä on hyvä statistiikka, mutta kyllä mua kiinnostaa Siporin Santtu. Tämä on nyt eka virallinen aloitus Pasi Tikkalalta, että se ei silloin Lahdessa juoksuradalta vaan suostunut toimimaan. Se nyt ei ole, käsittääkseni tämä ei ole mitenkään toimimaton hevonen, mutta se voi joskus olla se juoksurata vaan niin kuin hankala paikka, jos on huono päivä, mutta nyt on, ja sitten sen jälkeen oli kokeessa käyttäyty hyvin ja oli käsittääkseni hyvä siinä, että nyt on autolähtö ja pääsee tuosta varmaan ihan sujuvasti matka, että tämä on kumminkin kyvykäs hevonen. Kyvykäs hevonen, mutta pikkusen tahtoo painaa liikaa starteissa ja siitä niitä ongelmia tulee, mutta jos menisi kykyjensä edellyttämällä tavalla, niin Pasi on voinut keksiä siihen jotain. Toivotaan. Pasi on aika kumminkin hevosmies. Toivotaan ilman muuta sitä, miten Tinke, sä rankkaisit tämän kolmikon ja lähdön muut hevosta. Joo, no se kolmikko tietysti ilman muuta kuuluu peliin mukaan, mutta 12 poikalla neito voisi olla sellainen, jos tässä tulee ylivauhtinen juoksu, että se kirii hyvin. Toki paikka on muuten mahdoton, että jos sopusasti ajetaan keulassa, niin sitten sieltä on mahdoton tulla, mutta jos nyt pientä yllätystä hakee, niin se voisi olla sellainen. Fighteri siitä sisäpuolelta teki mun mielestä viimeksi ehkä parhaan juoksunsa, mitä mä oon siltä nähnyt. Mites ylämaaketut kertoo TT Rokulista? No siis, paikka käsittääkseni vie mahdollisuudet, mutta ihan positiivisin mielin senkin suhteen, että ei ilmeisesti aina ole tehnyt ihan sitä, mitä on haluttu, mutta että onhan silläkin niinku hyvät kyvyt. Tamma Derby, 5. kohde käsiteltiin jo ja sitten mennään tuonne päätöskohteeseen. Ja jos pelaajia on uskominen, niin tässä ei ole muuta kuin yksi mahdollinen voittaja. Se on numero 5, Daddy Boy. Uskotaanko me pelaajia? 70%. No, lähtö ei ole kauhean niin kuin hurjan kova tasone, että siinä mielessä se on uskottava. Joo, seura on sopiva. Että siinä mielessä kyllä prosentit varmaan on kohdillaan, mutta tietysti, että jos nyt vähän isompaa pottia hakee, niin sitten pitää löytää kyllä joku muu voittaja. 1. Ubertajet oli hyvä maanantaina Oulussa, mutta 1. rata, onko se loukkupaikka? No se voi olla, että se ei ihan ole kaikkien nopein siinä lähdössä, mutta kyllä nyt Soronan melko kaksikko yleensä pärjää, kun hän etelään lähtee, niin siinä mielessä voisi olla ihan aihetta jotain rastia laittaa siihenkin kohtaan. 7. Blue Flash,
lähtee lujaa liikkeelle, auton takaa osallistuu varmaan kiihdytykseen ja paikkojen hakuun. Ja kehus sä nyt Ollia, kun sä aina tykkäät siitä. No, Olliahan pitää aina kyllä kehua, että kyllähän Koivusen hevosta aina oikeastaan hyvässä kunnossa, mutta että niillä ajetaan myös kyllä aika tarkasti aina, että paljonhan se on siitä tuurista sitten myös kiinni tässäkin sitten. Mutta menestys täällä Vermossakin on ollut keskiviikosta toiseen tosi hienoa ja ei se ollenkaan mahdotonta ole, että Wall Street Comerica tänään jatkaisi. Tämmöisillä ajatuksilla kohti illan 6-5 kierrosta, mutta tässä kun viimeistä kertaa ollaan näissä merkeissä koolla, niin Tinke, sä voisit kertoa vähän, mitä Vermon ravikesältä on lupa odottaa. Joo, eli keskiviikkoja jatketaan ihan normisti ja jos nyt jotain otetaan, niin ensi viikon päästä on Marttilan Tammasari, silloin mennään mailia, eli vauhtia varmasti luvassa ja ainakin nyt huhut kertoo, että Saga S olisi tulossa silloin kanssa tänne. No siitä viikkoa on tietysti ihan mielenkiintoinen, on tämmöinen Åby Nordic Monte Trophy -karsinta. Eli Åbyssä on Göteborgissa kesäkuun loppupuolella tämmöinen finaali, missä on 300 000 kruunua ykkönen ja hevosia karsitaan sitten täällä ja Charlottelundissa, Pierkkessä, Sulvallassa ja Åbyssä tietysti sitten kanssa. Ja se on ihan jännä uusi juttu sitten myös. Ja on amerikkalaista iltaa ja kaikkea mahdollista sitten näitä meidän omia juttuja pitkin kesää. Ja määrätietoisesti ja terassi. Meinasin just sanoa, että älkää unohtako uutta terassia. Joo, se on ruveta jotain derbystä puhumaan, niin nämä puhuu terassista. No totta kai. Kesällä. Ja näitä upeita kesäkelejähän nyt sitten tuntuu, että niitä riittää ihan pilvipimeitä. Teidän kesäterassi tuli kyllä hyvää saumaa, kyllä. Kun saatiin tämmöinen kaikkien aikojen toukokuun. Lähetyksen alussa puhuttiin Kaisan kanssa muutamista tallin tutuista hevosista. Mites kun kesää katsellaan, niin onko siellä joku muissa hevosissa semmoinen, jota meidän pitäisi erityisesti osata pitää silmällä ja vähän odottaa starttiin? No Kuaito Poi on semmoinen hyvä nelivuotias, että mä nyt pähkäilen, että pitäisikö se ilmoittaa Pierkkeen vai ajaa Kouvolassa sillä sitten, että mitä sen kanssa nyt tekisi. Ja sillä on niin kuin pääpaino kyllä syksyssä sitten tietenkin, kun on derby, mutta se on semmoinen, että siitä ainakin pidemmän päälle tulee oikein hyvä hevonen ja kyllä se on semmoisia otteita vähän näyttänytkin. Pidetäänpä silmällä. Kiitoksia kovasti teille tästä kuluneesta kevätkaudesta. Katsotaan sitten, jatketaanko syksyllä vai pistetäänkö lopullisesti pillit pussiin. Mutta nyt ainakin kesän ajaksi raveista Vermossa vaikenee. Kiitoksia Tinke, kiitoksia Kaisa, kun pääsit tänään mukaan. Kiitos.